syöttö Westerlundille ja Westerlund naulaa pallon takaa yläkulmaan. Ne löytyy Vertamaisella paljon tilaa ja pallo etu yläkulmaan. Takilla tilaa laukoa ja tutusta paikasta tuttu laukaus. Takilla Suurhamarin vastaan. Suurhamarin vierestä löytyy Lippojoki. Lippojoki laukoo ja 3-0. Topia Niemi, Ravikin ja 3-1 hyökkäys. Mertanen laukoo ja Mertanen laukoo pallon maaliin. Laitinen ja pallo on maalissa. Kirva Laitinen maalin tekijänä. Torjuvat on tärkeä kotijoukkueelle ja Mittentag pääsee kaatamaan ja Sofia Mittentag. Paajanen, Paajanen, Paajanen tekee toisen maalin Villa Ylikojalla syötöstä tänään. Ja hyvin kääntää ristilleen Taru Nuunman, viimeistelee